jospa me vielä rukoiltaisiin tässä, jos sopii, niin noustaanko ylös tai olkaa istualla, jos asento on vapaa. Joo, kiitos Isä kaikkivaltias Pyhä Jumala, että me saadaan olla tässä Viljon tuvalla jälleen koolla Jeesuksen nimessä. Ja me kiitämme Herra tästä armosta. Saamme olla tänään jokainen Herra sinun edessäsi tässä kuuntelemassa Herra niitä asioita, mitä sä olet puhunut meidän sydämille ja näiden veljen sisarien kautta täällä ja laulujen kautta. Ja kiitos Herra, että suot sen armon minullekin, että voin puhua niitä sanoja, minkä olet sydämelleni laittanut ja että voisin Herra olla tämänkin Jumalan seurakunnan osan rakentumiseksi tänäkin päivänä. Isä, sä näet meidät. Me tiedämme, että sinulla on kaikki valta tänäkin päivänä muuttaa meidän elämät. Sinulla ainoana on kaikki valta muuttaa Suomen kansan suuntaa. Isä, pyydämme, että sinä vielä armahtaisit tätä Suomen kansaa, jonka keskellä mekin olemme saaneet tulla jonain päivänä uskoon. Ja Isä, me rukoilemme näiden ihmisten puolesta, jotka eivät vielä tunne sinua, että he saisivat löytää Jeesuksen, saisivat löytää armon oikeaan aikaan. Herra, tee meistä niitä työmiehiä elon korjuuseen, joita Herra tänäkin päivänä tarvitaan. Kiitos Herra, että sinä voit sytyttää tänäkin iltana meidän sydämme sellaisella rakkaudellasi, jota me vain tarvitsemme, ettemme muutoin voisi tätä työtä tehdä. Emme muuten voisi olla todistajinasi. Emme muutoin voisi elää, Herra, sinun nimesi kirkastaen. Kosketa, Herra, tänä iltana meitä eri lailla kuin koskaan aikaisemmin. Anna meidän avata sydämet niin, että sinä voisit koskettaa meidän sydämiämme. Älä anna meidän katsoa ihmisiin. Älä anna meidän katsoa ja kuulla puhujaa, vaan Herra kuunnella, mitä Herra sinä itse kunkin sydämelle tahdot puhua tänäkin iltana. Pian tulee yö, jolloin kukaan ei voi työtä tehdä. Ja Herra, sinä yksin tiedät, kuinka vähän aikaa meillä on täällä Suomessa. Me pyydämme, Herra, että sinä muutat vielä tämän kansan kohtalon. Jää Herra meitä johdattamaan ja siunaa Herra tämän illan tilaisuus eteenpäinkin niin kuin tähänkin asti. Nimesi tähden ja kunniaksesi kaikki. Aamen. Aamen. Tästä keskeltä tulee sellainen, että suolisto vaivaa jollakin tästä keskeltä, ihan tästä keskeltä, täältä yläsuolistosta, niin on joku suolistovaiva ja Herra haluaa parantaa sen, että en tiedä onko se siellä videon toisella puolella vai tällä puolella. Mutta kiitos Herra, että kosketat tätä ihmistä, jolla on joku suolistovaiva täällä ylävatsan alueella. Tämän päivän tai tämän illan saarnan otsikko on tämmöinen kysymys, että mitä on elävä usko? Mitä on elävä usko? Ja siihen jotain haluan tänään sanoa. Ja lainaan tähän alkuun tämmöistä raporttia. On tehty vuonna 2018 tällainen tutkimus Suomessa, jonka nimi on Usko ja Suomi 2018. Onko joku kuullut tämmöisestä tutkimuksesta? Joo. Näitä on tehty vuonna 1994 ensimmäisen kerran, vuonna 2002 toisen kerran, sitten vuonna 2008 ja nyt sitten vuonna 2018. Semmoinen kuin Seurakunnan kasvu ry tekee tällaisia tutkimuksia. Ja tämän tutkimuksen osallistunut joukko edustaa maamme 15-74 vuotta täyttänyttä väestöä. Eli aika laaja otos on tässä kysymyksessä. Otan joitakin kohtia tästä esille. Tämän tutkimuksen mukaan niin 9% Suomessa asuvista pitää itseänsä uudesti syntyneenä kristittynä, jolla on henkilökohtainen suhde Jeesukseen. Tämä 9% on pysynyt lähes ennallaan näistä tutkimuksista, kun on tehty. Eri ikäluokissa yleistrendi on se, että vanhemmissa ikäluokissa uudesti syntyneiden osuus kasvaa. Esimerkiksi 25-34-vuotiaista vain 5% ilmoittaa olevansa uudesti syntynyt, kun taas yli 60-vuotiaista 11%. Joltain
jotain suuntaa antavia lukuja uudesti syntyneenä itseään pitävien kohdalla. Eli uudesti syntyneistä 29% ilmoittaa kokeneensa pyhän hengen kasteen ja täyteyden. 20% uudesti syntyneistä näkee tehtäväkseen osallistua evankeliointiin ja tai lähetystyöhön. 23% on kertonut Jeesuksesta henkilölle, joka ei ole ilmaissut olevansa uudesti syntynyt kristitty. Tämä siis viimeisen sen 2018 vuoden aikana. Eli lähes 80% uudesti syntyneistä ei ollut vuoden aikana kertonut mitään Jeesuksesta, ollut todisteena. Lähetyskäskyä pitää tärkeänä ja toteuttaa noin 2-3% uudesti syntyneistä uskovista. Evankelisten uskovien osuus suomalaisista lieneekin siis 3-5% luokkaa. Sitten väliotsikolla opetuslapseuttaminen todetaan näin, että tutkimuksen tuloksien mukaan uudesti syntyneistä monilla on huomattavia puutteita kristinuskon keskeisten totuuksien kohdalla. Yksi esimerkki. Vain 62% ilmoitti lukeneensa Raamattua vuoden aikana. Eli siis koko vuoden aikana. Uudesti syntyneissä kristityistä, joilla on henkilökohtainen suhde Jeesukseen, 28% vastasi, että ei ollut rukoillut viimeisen vuoden aikana lainkaan. Siis lähes kolmannes. Ei koko vuoden aikana rukoillut uudesti syntyneeksi väittäneistä ihmisistä. Keskusteluissa muun muassa nämä tulokset ja muitakin on nähty indikoivan sitä, että opetuslapseuttaminen on epäonnistunut monien kohdalla. Opetuslapseuttamisen haasteet ovat ilmenneet jo aiemmissa seurakunnan kasvu ry:n tutkimuksissa. Tämänkertaisen tutkimuksen valossa tarve opetuslapseuttamiselle on entistä polttavampi. Suomalainen seurakuntakulttuuri luo armon täyteisen ilmapiirin painottaessaan sitä, ettei ketään saa painostaa. Kaikki perustuu vapaaehtoisuuteen. Ei Jumala meiltä vaadi. Armo ja vapaus suorituspaineista ovat välttämättömiä aidolle kasvulle ja oppimiselle, sanovat nämä. Monet eivät kuitenkaan ole löytäneet armon kasvattavaa vaikutusta, vaan pysyvät sidottuina pelkoihin ja omaan heikkouteen. Joidenkin mielestä seurakuntakulttuuri tulisi olla selkeämmin hengellistä kasvua tukevaa. Sitten mainitaan evankelioinnista. Ei uudesti syntyneistä 3% ilmoitti edellisen vuoden aikana keskustelleensa jonkun kristityn kanssa Jeesuksesta. 10 vuotta sitten luku oli sentään 10%. Laskennollisesti menisi siis 34 vuotta ennen kuin jokainen ei uudesti syntynyt olisi kerran keskustellut jonkun kristityn kanssa. Suomessa siis. Mutta jos jokainen uudesti syntynyt olisi aktiivisempi ja kertoisi kerran kuussa Jeesuksesta toiselle ihmiselle, jokainen suomalainen tavoitettaisiin keskimäärin kerran vuodessa. Eli vain kerran kuukaudessa jollekin kertoisi, ei samalle ihmiselle, niin kaikille suomalaisille tulisi kerran vuodessa kerrottua. Uudesti syntyneistä vain 20% näkee tehtäväksensä osallistua evankeliointiin ja lähetystyöhön. Huolestuttava raportti, eikö vaan? Amen. Jokainen voi ajatella siihen raporttiin itsensä sitten omalle kohdalle, mihinkä sopii. 9% uudesti syntyneen määrä todellisuudessa varmasti on kuitenkin vieläkin pienempi. Ja se on laskeva trendi, niin kuin tutkimuksessa todetaan, että jos mitään positiivista muutosta tämän tutkimuksen mukaiseen kehityskulkuun ei tapahdu, silloin on odotettavissa, että uudesti syntyneiden kristittyjen määrä tulee jatkossakin laskemaan. Useat tutkimustulokset viittaavat siihen suuntaan. Eli tiivistelmänä tästä voidaan todeta, että opetuslapseuttaminen on ongelmallista tai jopa olematonta. Evankeliointiin tavalla tai toisella osallistuu noin 20% uudesti syntyjistä, eli 80% ei ole todistajia. Raamatun lukeminen vähentynyt
Ja uudesti syntyneistä 62% ilmoitti, että olivat lukeneet Raamattua koko vuoden aikana ainoastaan. Siis joka kolmas ei lue Raamattua lainkaan edes kerran vuodessa. Ja senhän tulisi olla päivittäistä. Sitten todettiin, että rukoileminen on vähäistä. Lähes 1/3 uudesti syntyneistä ei ollut rukoillut koko vuoden. Ei ole siis mikään ihme, että maamme hengellinen tila on se, mitä se on. Ja samoin uskovien tila. Pyhän hengen täyteyden kokeneiden määrä, noin 30% kaikista uudesti syntyneistä, kertoo kaiken tarpeellisen. Eli siis koko kansasta 9%, kun väitti olevansa uudesti syntyneitä, niin todellisuudessa vain 1/3 siitä, eli noin 3% koko Suomen väestöstä, on todellisuudessa ehkä sitten enää vain elävässä uskossa olevia. Kaikki muut ovat kuolleessa tilassa tai kuolemaisillaan. He ovat kuin Sardeen seurakunnan uskovat, joille Jeesus sanoi Ilmestyskirjan 3. luvussa 1. jakeessa. Ja Sardeen seurakunnan enkelle kirjoita, näin sanoo hän, jolla on ne Jumalan 7 henkeä ja 7 tähteä. Minä tiedän sinun tekosi, sinulla on se nimi, että elät, mutta sinä olet kuollut. Heräjä valvomaan ja vahvista jäljelle jääneitä, niitä, jotka ovat olleet kuolemaisillaan, sillä minä en ole havainnut sinun tekojasi täydellisiksi Jumalani edessä. Mitä on elävä usko? Pyhän hengen täyteyden saaneet noin 30% kertoo sen, mikä osuus Suomen kristikunnasta on ja Suomen kansasta on elävässä uskossa, jos yksinkertaisesti todetaan. Jumala antaa pyhän hengen voiman ja pyhän hengen täyteyden niille, jotka haluavat olla hänen todistajiaan ja ovat hänelle kuuliaisia. Sanoihan Jeesus opetuslapsilleen ennen kuin lähti isän luokse ja lupasi lähettää toisen puolustajan pyhän hengen tilalleen, että teidät kastetaan pyhällä hengellä ei kauan näiden päivien jälkeen. Ja sitten myös apostolien 1. luvussa 8. jakeessa sanoen, että vaan kun pyhä henki tulee teihin tai teidän päällenne, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Pyhä henki annettiin siis sitä varten, että he saivat olla Jeesuksen todistajia. Apostolit sanoivat, kun kertoivat olevansa Jeesuksen ylösnousemuksen todistaja itse. Apostolien 5. luvussa 32 jakeessa, että me olemme kaiken tämän todistajat, niin myös pyhä henki, jonka Jumala on antanut niille, jotka häntä tottelevat. Elävässä uskossa ovat uudesti syntyneitä Jumalan hengestä, jolloin he ovat saaneet pyhän hengen sinetin sisimpäänsä todistamaan, että ovat Jumalan lapsia. Tuo pyhä hengen sinetti on vakuutena myös siitä, että olemme hänen omaisuuttansa ja että hän tulee jonain päivänä meidät lunastamaan lopullisesti myös ruumiimme osalta, jos me pysymme hänessä loppuun asti. Ja kun me pysymme hänessä, niin silloin me kannamme myös oikeanlaista hedelmää elämässämme. Efesolaiskirjassaan sanotaan 1. luvussa 13 ja 14 jakeessa, hänessä on teihinkin sitten kuin olitte kuulleet totuuden sanan pelastuksenne evankeliumin uskoviksi tultuanne pantu luvatun pyhän hengen sinetti. Sen, joka on meidän perintömme vakuutena, hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkautensa kiitokseksi. Jokainen uskoon tullut on saanut siis pyhän hengen sinetin uudesti syntymisen yhteydessä. Ja se on vakuutena siitä, että me pääsemme jonain päivänä perille, jos me pysymme hänessä. Siitä me tiedämme tästä Jumalan hengen sinetistä, että me olemme hänessä. Mutta tämän pyhän hengen sinetin lisäksi tarvitsemme kukin pyhällä hengellä täyttymisen, eli voimalla puettamisen korkeudesta, että voisimme olla hänen todistajiansa. Ilman Jumalan pyhän hengen voimaa ja voitelua emme kykene suoriutumaan myöskään Jumalan antamasta kutsustamme. Ja ellemme tee kutsuamme,
Olemme sen yhden leiviskän kaltaisia, joka hautasi leiviskänsä maahan, ja hänen tuomionsa oli ankara. Hänet tuomittiin kadotukseen. Aivan kuten vanhassa liitossakin kuninkaat, tuomarit, profeetat, papit ja leeviläiset voideltiin öljyllä palvelutehtäviinsä, niin uudessa liitossa Pyhä Henki, joka on öljyn vertauskuva, voitelee uuden liiton papit ja leeviläiset, eli meidät uudesti syntyneet Jumalan valtakunnan palvelustehtäviin ja virkoihin. Sitä ei tapahdu millään muulla tavalla. Sanottiinhan Jeesustakin, kun hän vaelsi täällä maan päällä apostoli Pietarin sanoin, te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen, joka vaelsi ympäri ja teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssansa. Ilman siis Jumalan pyhän hengen voimaa ja voitelua emme voi olla eläviä uskovia ja täyttää kutsuamme eli tehdä hänen tekojansa, joka on meidät valinnut ja asettanut. Niin tärkeää on Pyhän Hengen voima ja voitelu. Kuten Jeesus varoitti Sardeen seurakunnan jäseniä siitä, että he olivat kuolleessa tilassa tai kuolemaisillaan, niin hän sanoi syyksi siihen ensiksikin, että minä tiedän sinun tekosi. Ja sitten, sillä minä en ole havainnut sinun tekojasi täydellisiksi Jumalani edessä. Jeesus siis tässä kiinnittää katsensa pyhien tekoihin. Jeesuksen veli Jaakobhan kirjoitti myös Jaakobin kirjan 2. luvussa ja 26 jakeessa, sillä niin kuin ruumis on ilman henkeä on kuollut, niin myös usko ilman tekoja on kuollut. Ja Jaakob kertoi esimerkin sitä ennen, että jos veli tai sisar on alaston ja joka päivästä ravintoa vailla, ja jos joku teistä sanoo hänelle, menkää rauhassa, lämmitelkää ja ravitkaa itsenne, mutta ette anna heille ruumiin tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsessään kuollut. Jaakob sen jälkeen ottaa esimerkiksi vielä Abrahamin uskon isän. Ja sanoo, eikö Abraham meidän isämme tullut vanhurskaaksi teoista, kun vei poikansa Iisakin uhrialttarille. Sinä näet, että usko vaikutti hänen tekojensa mukana, ja teoista usko tuli täydelliseksi. Ja niin toteutui Raamatun sana, Abraham uskoi Jumalaa, ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi. Ja häntä sanottiin Jumalan ystäväksi. Usko on siis kuuliaisuutta. Uskosana tarkoittaa uskollisuutta ja kuuliaisuutta. Ja tässä me nähdään, että Abrahamikin luettiin vanhurskaaksi hänen uskonsa tähden siksi, koska hän osoitti uskonsa olevan elävää uskoa, eli hän teki myöskin sen, mitä hänelle pyydettiin. Hän oli kuuliainen sille, kun Jumala pyysi häntä uhraamaan oman poikansa. Abraham uskoi Jumalaa, tässä sanotaan, eikä sanottu, että Abraham uskoi Jumalaan. Siinä on suuri ero. Meidänkin tulee uskoa Jumalaa, sen lisäksi, että me uskomme Jumalaan. Jos me sanomme, kyllä minä uskon Jeesukseen, tai kyllä minä uskon Jumalaan, niin se ei riitä mihinkään. Ei se riitä mihinkään, että me sanomme, että Jumala on olemassa, eikä sekään riitä mihinkään, että jos me sanomme, että no, Jeesus on Jumalan poika. Meidän täytyy myöskin uskoa, mitä Jeesus Jumalan poikana meille, meidän Herranamme sanoo. Miksi te huudatte minulle Herra, Herra, ettekä tee mitä minä sanon teille? Monta kertaa opetetaan vain tämä toinen puoli ja unohdetaan, että meidän tulisi olla Herrallemme alamaisia. Abrahamikin teki teon, eli hän täytti kutsunsa tuossa vaiheessa. Siksi häntä sanottiin uskon isäksi. Te näette, että ihminen tulee vanhurskaaksi teoista eikä ainoastaan uskosta, sanoo Jaakob.
Ja tämän takiahan Luther meinasi koko Jaakobin kirjan repiä ja heittää pois. Se oli hänelle hirvittävän kova pala. Eikä se hänen teologiansa koskaan sopinutkaan. Ja siksi Lutherin teologiassa ei olekaan tämmöistä, mitä Raamatussa on. Siellä on armo, yksin armosta, yksin uskosta ja vanhurskauttamisoppi, mutta se on vajaa. Raamattu pitää ottaa kokonansa vastaan, niin kuin se on kirjoitettu, eikä ihmisten muokkaamana. Ja tämän vuoksi esimerkiksi Ilmestyskirjan 19. luvussa ja 8. jakeessa, kun kerrotaan Karitsan morsiamen pukeutumisesta hääpukuun häitänsä varten, silloin kun ylkänsä Jeesus tulee ottamaan hallituksensa tänne maan päälle ja alkaa Karitsan hää 1000 vuoden rauhan valtakunnan aluksi, että tuo puhdas, hohtava liinavaate, tai toisessa käännöksessä pellava vaate, se on pyhien vanhurskautus ja vanhurskaat teot. Raamattu kansalle, Aapeli Saarisalo ja 92 kirkkoraamattu kääntävät tässä dikaioma-sanan kreikan kielestä vanhurskaat teot. Muut käännökset Suomessa kääntää vanhurskautus tai vastaava. Tämä sana dikaioma on itse asiassa sekä vanhurskautus että vanhurskaat teot. Tämä on opillisesti oikein ilmaistuna. Molemmat tarvitaan, koska oikea elävä usko vaikuttaa aina myös uskon teot Jumalan rakkaudessa. Eli Karitsan vaimon puku tulee olemaan Jumalan armosta tapahtunut pyhien vanhurskauttaminen. Sekä Jumalan sanan ja pyhän hengen työn vaikuttama pyhityksen työ pyhissä sekä siihen liittyvä hengen hedelmän kasvu ja tuottaminen Jumalan rakkauden kautta vaikuttavina uskontekoina Jumalan kunniaksi ja nimenomaan ansiottomina palvelijoina. Ja tämä on elävän uskon seurausta, jonka Jumala lahjoittaa meille pojassansa, Jeesuksessa Kristuksessa, pyhän henkensä kautta. Kun katsomme Uuden liiton kokonaisilmoitusta, niin Jumalan sana on täysin yksiselitteinen siinä asiassa, että me pääsemme sisään pelastukseen, eli tulemme uskoon yksin armosta. Efesolaiskirjeen 2. luku ja 8-9 jae sanoo, sillä armosta te olette pelastetut uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan kerskaisi. Tämä on täysin selvä asia. Kukaan ei ole voinut olla millään lailla kelvollinen, ei tekojen eikä hyvyytensä eikä minkään ominaisuutensa perusteella, että hän olisi saanut tulla uskoon ja uudesti syntyä ylhäältä. Se on täysin selvä asia. Mutta tämän jälkeen tuo saamamme usko, jonka Jumala lahjoittaa meille, alkaa vaikuttamaan meissä myös uskon tekoja. Sanohan 10. jae. Efesolaiskirjan 2. luvussa siis heti perään, sillä me olemme hänen tekoansa, luodut Kristuksessa Jeesuksessa. Hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Eli kun me olemme armosta saaneet tulla uskoon ja astua uskon tielle ja lähteä Jeesusta seuraamaan sen jälkeen, kun meidät on uudesti synnytetty ylhäältä, me olemme tulleet uudeksi luomukseksi Kristuksessa Jeesuksessa. Se on Jumalan teko, kun meistä muokattiin aivan uusi ihminen. Vanha jäi taakse ja uusi sijaan tuli. Tämä uusi luomus on tehty sitä varten, että se tekisi Jumalan edeltä valmistettuja tekoja, hyviä töitä varten. Ei täällä lue, että se on tehty sitä varten, että te saatte vain olla uskossa. Uusi luomus ei ole annettu sitä varten, että te tulette kerran viikossa seurakunnan tilaisuuteen, Jumalan palvelukseen tai pyhien yhteyteen kuuntelemaan vain Jumalan sanaa ja muuten elätte arjessa niin kuin elätte. Ei niin ole sanottu, vaan tässä on sanottu selkeästi, että meidän uusi elämä kun alkaa, silloin alkavat hyvät työt, jotka Jumala on edeltä valmistanut. Mutta sanotaan myöskin Filippiläiskirjeen 2. luvussa ja 13. jakeessa, että Jumala alkaa vaikuttamaan tahtomista ja tekemistä, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi meissä ja meidän kauttamme. Mutta kuten tuossakin raportissa tutkimustuloksessa sanottiin, että Jumala ei pakota meitä mihinkään.
Hän kyllä pyrkii vaikuttamaan meissä uskon teko ja rakkautensa vaikuttamana. Mutta meille on annettu vapaa tahto aina vastustaa häntä. Se on meidän lihamme, joka vastustaa häntä. Galatalaiskirjan 5. luvussa 6. jakeessa sanotaan, että sillä Kristuksessa Jeesuksessa ei auta ympärileikkaus eikä ympärileikkaamattomuus, vaan rakkauden kautta vaikuttava usko. Eikä ilman hänen rakkauttaan mikään tekomme olisi edes kelvollisia Jumalalle. Kuten 1. korintolaiskirjan 13. luvussa alussa saamme lukea, jakeessa 1-3. Siellä sanotaan, vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Ja vaikka minulla olisi profetoimisen lahja ja minä tietäisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko niin, että voisin vuoria siirtää, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä mitään olisi. Ja vaikka minä jakelisin kaiken omaisuuteni köyhän ravinnoksi, ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, ei se minua mitään hyödyttäisi. Kuinka tyhjentävä on tämä kohta Raamatussa. Kuinka tyhjäksi se vie meidät jokaisen, kun me luemme tämän kohdan. Ei millään näillä asioilla mitään merkitystä. Ei vaikka kuinka paljon olisimme saaneet armolahjoja käytettäväksi. Olisimme nähneet Jumalan tekoja tai olisimme uhranneet itseltämme vaikka mitä. Koko omaisuutemme tai jopa henkemmekin. Jos meidän motiivina ei olisi Jumalan vaikuttama rakkaus kaikessa takana. Kaikki olisi aivan tyhjää ja turhaa. Ilman Jumalan rakkauden vaikutusta kaikki tekomme ovat siis kelvottomia hänen edessänsä. Mutta Jumalan rakkauden vaikuttamat teot ovat hänen edessään niitä täydellisiä tekoja, joita Jeesus Sardenkin seurakunnalta kaipasi. Jumala ei siis pakota meitä, mutta hänen antamansa rakkauden tulisi pakottaa meitä sisäisesti. 2. korintolaiskirjan 5. luvussa sanotaan 14 ja 15 jakeessa, sillä Kristuksen rakkaus vaatii meitä, jotka olemme tulleet tähän päätökseen. Yksi on kuollut kaikkien edestä, siis myös kaikki ovat kuolleet. Ja hän on kuollut kaikkien edestä, että ne, jotka elävät, eivät enää eläisi itselleen, vaan hänelle, joka heidän edestään on kuollut ja ylösnoussut. Mikä se kohta oli? 2. korintolaiskirje, sanoinko mä 1. korintolaiskirje? 2. korintolaiskirje 5 lukuja 14 ja 15. Kiitoksia. Tässä kohdassa Kristuksen rakkaus vaatii, sana vaatii, on sunekho, kreikankielinen sana, joka kuvaa sellaista voimaa, joka pitää jotakin yhdessä, ja jota ilman se voisi tämä jokin mennä palasiksi tai pudota. Se voi tarkoittaa puristaa yhteen, painaa joka puolelta, ahdistaa. Sitä voidaan käyttää piiritetystä kaupungista, salmesta, joka pakottaa aluksen kapean kanavaan, tai vangista, tai pakottavasta, kehottavasta tai vaativasta tunteesta. Eikö Kristuksen rakkauden tulisikin pakottaa meidän sisimmässämme meitä liikkeelle, kun me ajattelemme, mitä hän on tehnyt meidän puolestamme. Että me olemme tässä armossa yksistään vain sen tähden, että hän rakasti meitä niin paljon ja rakastaa, että hän kuoli sinun ja minun puolesta Golgatan keskimmäisellä ristillä. Eikö jos me miettisimme sitä hetken aikaa arjen keskellä, mitä on minun elämäni, mitä on tämä minun hetken kestävä elämäni täällä ajassa, mitä minun elämäni oikeastaan pitää sisällänsä. Eikö se kaikki ole täysin roskaa? Eikö se ole kaikki tuulen tavoittelu ja turhuutta, mitä me haavittelemme elämässämme monta kertaa? Amen. Että kuoliko Jeesus sen tähden?
Kuoliko Jeesus sen tähden, että minä saisin nyt elää tällaista hyvää hyvinvointiyhteiskunnan elämää? Että minä saisin sen elämäni nyt kuluttaa tällä lailla, kuten minä, kuka mitenkin sitä kuluttaa. Siksikö Jeesus kuolit minun tähteni? Että minulla on nyt näitä ja näitä asioita hallussani. Minulla on tällaista ja tällaista varallisuutta. Minulla on tällainen ja tällainen perhe. Ja minulla on tällaista ja tällaista uraa ja menestystä ja kaikkea sitä ja tätä ja tuota. Ja minä tässä vain eleskelen tämän kaiken keskellä ja nautiskelen tästä kaikesta. Siksikö sinä Jeesus kuolit? Hyviä kysymyksiä, joita meidän tulisi aina itsellemme välillä esittää. Koska Jumalan rakkaus on vuodatettu Pyhän Hengen kautta meidän sydämiimme, niin hänen rakkautensa saa aikaan meissä tuota pakottavaa tunnetta. Myös toimia hänen rakkautensa vaikutuksesta. Kuolen itsellemme ja toistemme puolestakin tarvittaessa. Koska hän rakasti meitä ensin, niin mekin voimme rakastaa. Rakastaa häntä ja rakastaa lähimmäisiämme hänen antamallaan rakkaudella. Tuo rakkaus pakottaa. Tuo rakkaus suorastaan vaatii meitä elämään uhraten itsemme. Jos me olemme elävässä uskossa. Mutta kuollut uskova, ei häntä mikään pakota. Päätä voi pakottaa. Tätä sisäistä tunnetta voidaan kutsua myös polttavaksi, kiihkeäksi, tarpeeksi saada elää elämänsä ensiksi ja ainoastaan vain Jeesukselle. Tähän liittyen ihan pieni kertomus vanhasta 1800-luvulla olleesta palvelijasta. Lyhyt katsaus uskomattoman voimakkaaseen Kristuksen rakkauden vaikutukseen Henry Martinin Kristuksen lähettilääseen Intiassa 1800-luvun alussa. Vaikka hänellä oli useita houkuttelevia tuottoisia kutsumuksia avoinna, hän sanoi, tässä olen Herra. Lähetä minut maailman ääriin. Lähetä minut jopa kuolemaan asti, jos se vain on sinun palveluksessasi ja sinun valtakunnassasi. Sitten kun hän rakastui syvästi tyttöön nimeltä Lydia, hän kertoi hänelle Jumalan kutsusta elää ja palvella Intiassa. Oliko tämä hänelle sopiva, hän kysyi ja anoi, että niin olisi. Mutta se ei ollut. Jos hän jäisi Englantiin, hän voisi saada hänet vaimokseen. Jos hän menisi Intiaan, hänen täytyisi luopua hänestä. Kysymys kaikui hänen päässään kuin rummun isku, Intia vai Lydia? Lydia vai Intia? Henry Martin oli järkevä mies. Kristuksen rakkauden pakottamana nyt hänen järkensä oli kriisissä, joka liittyi ratkaisevaan valintaan. Rakas Lydia ja velvollisuuteni kutsuvat minua eri suuntiin, mutta Jumala ei ole hyljännyt minua. Olen syntynyt vain Jumalalle ja Kristus on minulle läheisempi kuin äiti, isä, sisar, veli tai jopa Lydia. Joten hän meni Intiaan palamaan loppuun Jumalan vuoksi. Henry Martin teki valinnan. Hän meni Intiaan vuonna 1806. Toimi siellä vain 6 vuotta. Vuonna 1812 hän kuoli kulkutautiin. Palaessaan Jumalalle Kristuksen rakkautta loppuun asti. Omistatko sinä tällaisen sisäisen palon ja rakkauden Jumalan ja Jeesuksen puoleen, että se voittaa sinun elämässäsi kaiken muun? Onko hänen suunnaton rakkautensa vielä elossa sisimmässäsi? Vai onko se kuollut? Oletko sinä tänään, rakas kuulijani, elossa? Vai onko sinulla vain se nimi, että elät, mutta olet oikeasti kuollut?
Missä ovat sinun täydelliset teot, jotka on tehty Jumalan rakkauden vaikuttamina ja joita Jeesus etsii viimeisenä päivänä, aivan kuin se Sardeen seurakunnaltakin tekee? Saisimmeko me nyt tänään pukeutua hohtavan valkoiseen pellavavaatteeseen, hääpukuun, jos hän kutsuisi meidät tänään häihinsä? Olisimmeko me valmiita? Vai onko rakkaus kylmentynyt, niin kuin Jeesus varoitti Matteuksen 24 luvussa 12 jakeessa puhuessaan merkeistä, jotka tulevat tapahtumaan ennen hänen paluutaan useimpien kohdalla? Sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus, sanoi Jeesus. Kylmenee useimpien rakkaus. Se on vaarallinen sana. Ja se ei ole mikään sana sellainen, joka ei toteutuisi. Se on peljättävä ajatella, että minäkin voin olla sen sanan alla. Rakkaus voi kylmetä keneltä tahansa meiltä, jos me emme valvo. Mutta jos rakkautemme on kylmentynyt, jos emme enää palakaan Jeesukselle, jos emme enää tahdokaan elää hänelle ykkösasiana, niin sydämme on täyttänyt silloin joku muu. Rakkaus johonkin muuhun. Se on niin yksinkertaista. Onko se silloin puolisosi, lapsesi, vanhempasi? Onko se oma elämäsi, urasi, menestyminen tässä elämässä, maalliset, ajalliset tarpeet? Vai onko jotkut himot, jotka täyttävät sydämesi? Vai jokin muu epäjumala? Kultainen vasikka, joka on ottanut Jeesuksen paikan sinun sydämesi valtaistuimella. Jeesus sanoi, että kun laittomuus pääsee valtaan, niin sen seurauksena useimpien rakkaus kylmenee. Onko kysymys siis jostain pahuudesta, jostain synnistä, jostain laittomuudesta, joka on tullut asumaan sydämeesi, ja siksi Jumalan rakkaus on kylmentynyt siellä? Onko katkeruus, anteeksi antamattomuus, viha, kiivaus, ylpeys, ahneus tai mikä tahansa muu synti tullut sydämeen? Ja sen takia Jumalan rakkaus on sammunut. Vai oletko jatkuvasti sulkenut sydämesi lähimmäisiltäsi, jotka Herra on tuonut sinun elämäsi arjen keskelle, jokapäiväisen elämäsi, ja jotka ovat kuitenkin olleet avun tarpeessa ja sinulla olisi ollut millä auttaa heitä? Niin kuin tämä esimerkki täällä, minkä veli kertoi. Oletko kulkenut aina vain ohitse? Ja sen tähden rakkaus on kylmentynyt. Ensimmäisessä Johanneksen kirjassa sanotaan 3. luvussa ja 17 jakeessa, jos nyt jollakin on tämän maailman hyvyyttä ja hän näkee veljensä olevan puutteessa, mutta sulkee häneltä sydämensä, kuinka Jumalan rakkaus saattaa pysyä hänessä? Nämä ovat vakavia kysymyksiä ja tutkiskella täytyy meidän jokaisen omaa sydäntämme. Niin helposti tuo rakkaus kylmenee. Niin helposti me huomaamme, että missä on tuo Jumalan rakkaus. Miksi en koe, en tunne, en näe sitä elämässäni. Mutta jos olet jostain syystä menettänyt rakkautesi Jeesuksen tänä päivänä, Raamattu antaa meille siihen neuvon, kuinka voimme korjata tilanteen. Meillä on toivoa. Siitä Jeesus kertoo nuhdellessaan Efeson seurakuntaa ilmestyskirjan 2. luvussa jakeessa 4 ja 5, jossa hän sanoo, mutta se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensimmäisen rakkautesi. Silloin hän sanoo, muista siis, mistä olet langennut, ja tee parannus. Ja tee niitä ensimmäisiä tekoja, mutta jos et, niin minä tulen sinun tykösi ja työnnän sinun lampun jalkasi pois paikaltaan, ellei tee parannusta. Näin Efeson seurakunnan hän kirjoitti. Hyljännyt ensimmäisen rakkautensa.
Hän tahtoo meidän tehdä parannusta ja palaa alkutilaan, jolloin olimme olleet uskossa, jolloin tulimme uskoon, jolloin rakastimme Jeesusta sydämemme pohjasta. Palaa siihen hetkeen ja muistele sitä, mistä sinut pelastettiin, mistä kaikesta synnistä ja saastasta ja pahuudesta sinut ja minut pelastettiin. Muista, kun tuo armo, tuo Jumalan rakkaus kohtasi sinut silloin vuosia sitten, jollakin kymmeniä vuosia, jollakin vähemmän, jollakin enemmän. Muistele sitä hetkeä, minkälaista oli sinun ja minun elämä silloin, kun me saimme tulla uskoon Jeesukseen. Ja kuinka se muutti meitä. Kuinka valtavaa oli se tunne, että tuo valtaisa, synkkä, painava painolasti otettiin pois meidän sydämeltä. Kuinka hirvittävä tuska, ahdistus yhtäkkiä vain otettiin pois, kun me olimme saaneet tulla synnin tuntoon ja tunsimme, että me olemme matkalla kadotukseen. Kuinka me huomasimme, että me emme pärjää yksin ja me tarvitsemme jonkun auttamaan meitä, kun meidän elämämme oli murusiksi, palasiksi, pirstaloituna, taikka sitten jotain oli katastrofia tai turmelusta tapahtunut elämässämme. Olimme kenties menettäneet jonkun rakkaimpamme, tai olimme kenties joutuneet johonkin sellaiseen tilaan, josta uskoimme, että me koskaan selviä pois. Mikä tahansa sai sinut lankeamaan polvillesi Herrasi edessä silloin. Oliko se joku sairaus tai oliko joku muu asia, mikä järkytti sinun elämääsi. Muistele sitä, minkälaista oli silloin kohdata tuo armo. Minkälaista oli kohdata tuo rakkaus, Jumalan rakkaus, joka vuodatettiin sinun sydämeesi ja kuinka se vaikutti sinussa, että sinusta muutui kaikki tämmöinen pahuus pois, mikä ennen oli ja kuinka sinä aloit rakastamaan lähimmäisiäsi, kuinka sinä aloit tuntemaan, että tämä rakkaus se sulattaa minun sydämeni niin, että minä oikeastaan en jaksa pitää sitä enää näin paljon sisimmässä. Minun on pakko kertoa tästä jollekin ihmiselle. Minun on pakko kertoa lähimmäisille, että minä olen tullut uskoon Jeesukseen. Ja Jeesus rakastaa meitä niin paljon, että sinunkin täytyy tulla uskoon. Sinunkin täytyy saada kokea tätä. Kuka millä tavalla ikinä kokikin sen oman uudesti syntymisen, mutta oli se varmasti sinullekin muuttava kokemus. Eikö vaan? Itse tiedän, kun olen tullut putkassa uskoon, että se muutti minun elämäni todella suuresti, että se oli suuri kääntymys ja sen tähden rakastuin valtavasti Jeesukseen, joka paljon saa anteeksi, se paljon rakastaa, sanoi Raamattu myöskin, kun siellä oli erittäin syntinen nainen. Mutta Jeesus tahtoo tänäkin päivänä ottaa tämän suhteen ennalleen sinun kanssasi, rakas ystävä. Hän tahtoo, että sinä palaat takaisin hänen tykönsä, siihen ensi hetkeen, tekemään niitä tekoja, joita me hänen rakkaudessaan tehtiin, hänen rakkautensa vaikuttamina tehtiin silloin, kun me tulimme uskoon. Tee niitä ensimmäisiä tekoja, hän käskee. Me kerroimme silloin uskoon tulostamme. Me emme voineet pitää sitä todistusta sisällämme. Kun vauva syntyy tähän maailmaan, se huutaa. Ei se ole hiljaa. Jos se on hiljaa, se on kuollut. Kun äiti synnyttää lapsen tähän maailmaan, siellä ensimmäisenä tutkiskellaan ja kuunnellaan, koska se parkaisee. Tuleeko sieltä sitä itkua ja tuleeko sitä ääntä. Ja sitten kun tulee, niin kaikki on onnellisia. Mutta se on hirvittävä, huolestuttava asia, jos ei ääntä kuulu. Jos ei kuulukaan ääntä, silloin on kriisi päällä. Lapsi on ilmeisesti sairas tai kuolemaisillaan. Me kaikki kerroimme silloin tavalla tai toisella joillekin lähimmäisillemme hyvin nopeasti uskoon tulostamme. Silloin me todistimme myöskin, mitä Jeesus on tehnyt ja miten hän muutti meidän elämämme. Silloin me autoimme lähimmäisiämme, kun me näimme, että hänellä on apuun tarve, hätä ja tuska siellä elämässä. Ja minulla on millä antaa tai tehdä jotain hänen hyväksensä. Se tuli spontaanisti, koska silloin Jumalan rakkaus vaikutti meidän sydämissä. Tähän Jeesus kutsuu tänäkin iltana sinua ja minua. Tulemaan takaisin. Jeesuksen luokse nöyrästi, tunnustaa sydämestä se tila, mikä meidän sydämessä on hänelle. Hän kyllä tietää, minkälainen meidän sydämemme tila on. Hän kyllä näkee, onko hänen rakkautensa siellä vai eikö. Onko se kylmentynyt. Me emme voi peittää sitä, emme voi salata häneltä mitään.
Joten anna hänen tutkia tänä iltana sinun sydäntäsi. Anna hänen näyttää sinulle, mitä sinun sydämessäsi oikeasti on. Anna hänelle lupa. Paljasta, Herra, minun sydämeni. Sano tänä iltana, kun menet kotiin, sänkysi viereen polvistuu ennen kuin menet nukkumaan. Rakas Herra, sinä näet minun sydämeni. Paljasta, mitä siellä minun sydämessäni on, koska minä en tunne sitä rakkautta enää. Ja se voi olla joskus hirvittävää, mitä hän näyttää. Mutta se on hyväksi meille, että me osaamme laittaa sen pois. Että me voimme tehdä parannusta, me voimme antaa kaikki epäjumalat pois, jotka ovat tulleet liian rakkaiksi. Tunnusta syntisi, tunnusta hänelle kuollut hengelleni tilasi rehellisesti. Hän on armollinen Jumala tänäkin iltana. Hän on armollinen Jumala ja hän antaa sinulle syntisi anteeksi, jos niitä häneltä pyydät. Hän on luvannut sanassansa niin. Ei meidän tarvitse peljäten tulla Herra eteen. Ja saat jälleen tänään tulla elävän uskoon. Saat jälleen tänään syttyä uudestaan, kun Herra puhdistaa sinut ja hänen rakkautensa saa jälleen vallata sinun sydämesi takaisin hänelle kokonaan. Ota vastaan kutsusi olla hänen valtakunnassa ja palvella. Jos tottelet häntä, Herra antaa voimansa ja täyttää sinut pyhällä hengellä. Saat jälleen lampusi palamaan kirkkaalla valolla, kun astiasi on täynnä öljyä, täynnä pyhää henkeä, etkä enää ole tyhmien neitsyytten joukossa, vaan saat tulla viisaaksi neitsyöksi ja pääset perille Karitsan häihin. Kun palaamme rakkauden alkulähteelle, Jumalan luo, niin hänen rakkautensa alkaa säteilemään meidänkin kauttamme, hänen rakkauttaan myös muille. Sitä on elävä usko. Frederick Brotherton Meyer 1847-1929 elänyt englantilainen baptistisaarnaaja, D.L. Moodin aikalainen ja ystävä. Hänellä oli mielenkiintoinen ajatus tästä Kristuksen rakkaudesta, jonka luen tähän loppuun. Kun auringonvalo osuu kuuhun ja heijastuu sieltä maahan, niin meidän rakkautemme Kristukseen tai ihmisiin on heijastus hänen rakkaudestaan meitä kohtaan. Kaikki rakkaus kylmissä ja rakkaudettomissa sydämissämme on peräisin ja heijastus siitä rakkaudesta, joka alkoi hänessä, välittyi Golgatalla ja heijastuu meihin, kuten auringonvalo kuusta. Puhdistakaamme siis sydämemme ja palatkaamme rakkauden lähteen Jumalamme tykö tänä iltana. Saamme tulla jälleen elävän uskoon Jeesuksen Kristukseen. Saamme täyttyä pyhällä hengellä. Saamme voimaa olla todistajina tässä pimenevässä yössä. Vielä kun on yö, vielä kun on päivä, voimme tehdä työtä, mutta tulee yö, jolloin kukaan ei voi työtä tehdä. Emme kukaan selviä muuten. Emme kukaan pysy pystyssä viimeisinä päivinä ilman Jumalan rakkautta. Amen. Rukoillaan tähän loppuun. Isä, kiitos, että me olemme tänä iltana saaneet tulla sinun armoistuimesi eteen Jeesuksen nimessä. Isä, me kiitämme siitä, että sinä tunnet minun sydämeni ja jokaisen kuulijan sydämen. Niin tässä kauniissa Viljon tuvassa, näissä ihanissa uusissa penkeissä, jotka sinä olet, Herra, täyttänyt. Niin kuin tuolla toisella puolella videokameraakin, sinä tunnet jokaisen sydämen ajatuksetkin, mitä tänäänkin on illalla tässä ajateltu, kun minä olen puhunut tätä Jumalan sinun antamasi sanomaa. Vain sinä voit, Herra, koskettaa meidän sydämiämme. Herra, minä olen puhunut sanan, mutta Herra, sinä vaikuta kaikki. Vaikuta sinä henkesi voimalla, vaikuta sinä rakkautesi ja armosi voimalla, jokaisen meidän sydämemme osalta. Kun me lähdemme tästä omille teillemme, eri teillemme, lähdemme täältä. Herra, jää sinä meidän kanssamme olemaan ja puhumaan meille. Älä jätä tätä sanomaa kenenkään kohdalta kylmäksi. Anna, Herra, meidän nöyrtyä ja kuunnella, mitä sinä puhuit tänä iltana minun sydämelle, jokaisen kuulijan sydämelle.
Ja anna meidän hiljentyä, Herra, sinun edessäsi. Tunnustaa, Herra, sinulle tämän kurja tila, missä niin suurin osa Suomen kristikunnasta vaeltaa tänäkin iltana. Että vain noin 30% kaikista uudesti syntyneistä vaeltaa elävässä uskossa täynnä pyhän hengen voimaa. Kirkkaana valona voi loistaa tämän maailman keskellä niin pieni joukko, vain muutama prosentti koko kansastamme. Herra, on paljon uudesti syntyneitä, joiden elämä on sellaista kuin Sardeen seurakuntaa sinä joudut nuhtelemaan, että sinulla on vain sen nimi, että elää, mutta sinä olet kuollut. Oi Herra, armahda vielä meidän seurakuntaamme, sinun seurakuntaasi, Jumalan seurakuntaa tässä Suomen Sionissa. Armahda vielä, Herra, ja herätä meidät sinun rakkautta olevaan täynnä. Sitä rakkautta, joka voi pelastaa tämän maailman. Sitä rakkautta, jota me kaikki tarvitsemme, että me voisimme kirkastaa, Jeesus, sinun nimesi tämän kansan keskellä. Että se heijastuisi meistä, että se säteilisi meistä, että tuossa ihmisessä on jotain erilaista, jotain erikoista, mikä vetää minut hänen tykönsä kysymään, mitä sinulle kuuluu, mikä sinulla on, miksi sinä olet noin tuollainen, toisenlainen. Herra, anna meistä säteillä sinun rakkautesi voima ja puhdista meidän sydämemme, jossa on saastaa, jossa on syntiä, jossa on kaikenlaista, mitä sinne ei kuulu. Jos meidän rakkautemme on kylmentynyt sen tähden, että siellä valtaistuimella sydämessä istuu joku mammonan henki tai joku muu sellainen vieras epäjumala, jota me hyväilemme ja ihailemme ja palvomme, salaisestikin kenties. Mutta mikään ei ole, Isä, sinulta salassa. Siksi pyydän, että murra, Herra, meidän kovettuneet sydämen kuoret, murra, Herra, meidän ylpeä, korskea henkemme ja aita meidät polvistumaan, Herra, sinun edessäsi, sinun rakkautesi edessä. Vielä kun on aikaa, Herra, muuta meidät. Anna anteeksi meille meidän syntimme. Anna anteeksi meille meidän kuollut hengellinen tilamme. Ja uudista vielä seurakuntasi Suomessa olemaan sinun palava lamppusi pimenevässä yössä ihmisten sielujen tähden Jeesuksen nimessä. Aamen. Amen. Kunnia Jumala. Halleluja. Amen.